mahtava silloin, kun se tuli eka kerran, kun se luuli pääsevänsä töihin, mutta se edeni. Se kommandopipo. Niin on. Pian taas saa, kun saa huoneen kuntoon. Kato, ei saa kukkia, kun on lasit mäjähtänyt sisälle. Ei, se pitää ostaa. Mitä Mia pitää laittaa huone kuntoon, niin saa pian taas kukkia. Ostaa. Niin pitää ostaa. Aivan pitää ostaa aina kukkia. No head of rock. Me puhutaan vallan nykyään tää ruotsia. Niin, on hyvä. Kielikoulu. Tärre opettaa meitä. Joo. Se on hyvä ope. Ei paha. Huono. Rätäjää. Pojat pääsi vähän vilmille. Niin. Ja kattos pistääkö tää yytypäjä. Ai että. Tässä on hetken päästä huone vihreänä, mutta ei vielä niin. Va? What do you say? Sä filmi Sverilangis. Sä filme vai filmi? Vai vilmen? Vilma. Vilma. Meillä on koulussa sellainen kuin tuo, mitä ilmoittaa kaikki Vilmas. No niin. Siellä on vähän tullut jo valmistelleita. Noin. Hyvä tulee. Huonoa ei sitä tehdä. Joo, täällä se katastrofihuone nyt, niin se on täsmällis nyt ja huomenna se on katto päällä. Tää on urakka. Joo. Klassikko on ollut hyvä apuväline tässä. Ilman vehkeitä. Ei tuu mitään. Tänne. Joo, se on semmoistakin sähäläämistä ollut, että on se kaikki listat irti ja lasinpalat miljoona. Ne on pääasiassa sisällä, mutta kai tätä roikkuu ja siinä on lista lyödään uudesta päälle, lyödään nyt muuvi tällä kertaa vaan ja lasit on pois, mitä tuosta jätetään ehkä toi pätkä tuohon. Tuohon asti on peraattu. Se on semmoinen.
ikuistettu, se on ikuinen virhe. Se on ikuisesti, saa katsoa ikuisesti. Tänä ikuisuusvideot. No. Vähän vielä listaa kesken, mutta tällainen. Me tänne selvitään tästä ongelmasta taas. Eteenpäin, sano mummo. Lumihangis. No. Tässä siis se on tää. Tuohon lyötiin syksyllä vähän muovia toisiin. Näin ei olekaan paikka mitään muovia.